No kävelitkö kauaskin? Kuules tyttö, älä sinä nyt... Kävelin kaupankin ohi. Teki niin mieli mennä sisälle auttamaan Inkaa. Eikö sä luota, että Inka pärjää siellä? No ei nyt mitään semmoista. Hautajaiskahvia tässä juodaan. Hei, sä oot sairaslomalla, etkä edes haaveile töihin menosta. Hiljaa! No kai sitä nyt omaa olonsa voi luottaa. No ei todellakaan. Luota sinä vaan siihen, mitä lääkäri sanoo. No ihan miten vaan. No Teemuako sä mietit? Vai... Paska! Jotain sellaista. Vasta rakastuneena sitä tuntuu, ettei millään muulla ole mitään merkitystä, kuvaa saisi olla toisen lähettyville. Ai jaha. Näinhän se on. Sääli vaan, että se tunne aina, jos sitten lopulta katoaa. Mitä? Mun tunteet sua kohtaan vaan voimistuu. Mä tekisin sun puolesta vaikka minkälaisia uhrauksia. No enhän mä nyt niin sanon. Jaa, mitähän mä pyytäisin? Ihan mitä vaan.